Hey! Yo! What is happening? Anime is happening. What's with the anime stream? What does that even mean? What is this thank you bullshit? I don't know. Display the lineouts. It's bullshit. Tuo taas pitkä aika, kun striimannut konsoleita. Mä tiedän yhtään, mikä on semmonen hyvä äänenbalanssi taas tohon noin. Että... So confused. Mut niin. Tuli vaan mieleen tossa noin, kun pelattiin BlazBlue Tag Battlea, et me ei ole pelattu missään vaiheessa Dragon Ball FighterZiakaan. Ei. En tiedä, miten se niinku meni meillä ohi. Se vaan on ohi. Mä tykkään tästä pelistä, mutta tässä on taas se ongelma, että mun Mika-aivot ei pysty käsittelemään noin monta hahmoa samanaikaisesti. Kaksi on maksimi. Niinku, se on se Marvel's Capcom Infinite on se niinku maksimi, mitä on pystynyt käsittelemään. Ja Marvel's Capcom Origins, siinäkin on kaksi. Niin. Alkuperäisessä. Kakkosessa tuli kolme. Kolmoissa oli kolme ja... Infinitessa oli taas kahteen. Anime. Tää on se... Oldie anime. Niin, piti hommata tää silloin ja tota... treenata vaan ihan jonkun verran silleen, että niinku ymmärtää suurin piirtein mitä siinä tapahtuu, kun chiikaa sit tota niinku turnauksia sun muita Dragon Ballista. Mm. Saa paljon enemmän irti siitä. Tää on kyllä niinku, tää on Dragon Ball FighterZ on aika pitkälti vienny sen Marvelin tota hypen. Sen jälkeen Marvel 3. Kymmenkertaiseksi aikalannosen. Niin, jossain määrin jo. Kyllä se on ollut hypempaa. Tää on... Mä en oikein tiedä tästä niinku nykytasosta, mutta kyllä tää on mun mielestä ollut ainakin paljon tasaisempaa. Ainakin kaikki ne, mitä mä oon seurannut enimmäkseen, mutta noin turnauksia sun muita. Vähän reilumpaa katsottavaa kuin joku Marvel MVC 3 välillä, että... Ei ole vain sitä Morrigania. Soulfish. Joo, se oli kyllä, se oli se, tota... Chris Jean. Terror of Chris Jean yhdessä vaiheessa oli kyllä aika brutaali. It was bad. Yo! Aha, siinähän se on. Did you know? You can do shit. Ooh. With shit. I'm the androidiest. I'm the Christmastiest. Selkeästi. Mä käyttiin uraa, että mä sain tämmönen. No, mä en käyttänyt, sä sanoi yhtään mitään niinku ylimääräistä. No se oli vaan meikälle näpyytti vaan, että käytä. Mä en edes katsonut, että mitä mä oon. Niin. Enkä mä kyllä oikein saa pelatakaan tätä, että niinku... En mäkään. Ei varmaan lookalla battlenut kuitenkaan ole, että... Ei. Pitäänkö me vaan tästä teen... pistämään... Partymatch, niin kuin tää... Sulla on tuo World Match, jossa tapellaan yhtä kovaa vastaan. Ei, kun Partymatch on niinku... kolme randomia. Sulla on tarina. Oh, does this shit work? Ring match. Ring password. Mä katsois, mä löydän tuon Jolmarin tuolta listalta. Sinähän se on. Kyllä näet täällä missä ette tää olis mut invitein.
Ei tää mitään innovaatioa vielä laittanut tai mitään muuta vastaavaa. Näin paljon me tiedetään. Mutta on practice. Arena match reception. Ja mä saan haastateltua. Haistateltua just kolmaria. No mä laitan tässä tämmösen ringin tohon. Pystyks sä joinamaan tähän? Do it. Mä laitoin salasanaksi 0451. Nyt joku voi hyökätä tuolta streamista. Onks toi OMKR toi musiik ääni tarpeeksi niinku tai hyvällä? Mä en yhtään muista mikä tää tuo mun perus defaultti oli. Mikä se oli? 04. 0451. Join this ring. Se mun tiimi taisi olla. Todennäköisesti. I guess. No. Kato on laki, ymmärsit on. Good. Mä oon sen tää omnipotent. Omnipotenssi. Katsotaan miten tässä käy. Huonostihan tässä menee. Mä en muista oikeesti juuri mitään siis tästä. Muista, että tässä on paljon autokomboja. Shit happens, yo. Tatakau igai ni nai yota. Ready? Let's go! Hyvä. Tondai nai. Vittu mä vihaan haluu. Tondai nai. Just tota. No niin, jähän vittu toi vänissi oli. Se on tuo... Kolmio ja Ydre. Swedis. Siis katsoin mitä on taaksepäin. Oh, no, you missed. Melkein haistoin sen sieltä. Melkein ei riitä Dragon Balleissa. Nice.
Tää on tää kirjaimesta, mä en tiedä voiko Mika nimeksi hirveesti päästä enää. Meikäläinen ei oo aika hyvin näillä pelaa. Tää on kyllä niin kiva pelaa, tää on niinku siis kaikki ihan vitu siistiä tässä. Vaikka ei oikeesti tiedä hirveesti mitä tapahtuu. My ability is greater than yours. Ei tullu destructive, destructive finishit on kyllä oikeesti istempiä. Ne on varin se taso, jos on niitä katsojia, niin siitä on koko koko mesta vaan räjähtää niin se. Se missä se on tulee se näkyy maapallo siinä, ja sit se on semmonen niinku 1/3 maapallosta on. Kamehamehas. Kuinka helposti tuossa on vaihdettu tuon tiimiin? Miten mä saan vaihdettua tiimiin? Edit team. Nyt se on taas jostain startin aloa. Otetaanpa tuo, mitä mulla ilmeisesti on ollut ensimmäinen valinta aina. Vegeta joutuu menee kyllä häpeämään nyt. Mä en oo ihan vakuuttunut tosta vegetoinnista. Sure, why not? In space! Nelin peli stream in space! Siis mulla niinku on tässä ne kaikki haamut ostettuna. Mulla ei oo kyllä. Suuri osa niistä on kokuja. Niin on. Se on kyllä ihan totta. Haluatko kokun grillattuna lapsena, Super Saiyan, Vegetona vai Kogetana vai? Kyllä. Kaikki tiet päättyy kokuun. Mä en ymmärrä tosta hitistä yhtään mitään. Ani pystyis sitä mittariikin lataamaan niinku jossain. Joo, se on tuo X ja 4. What is this projectile bullshit? Warning! Get the fuck out of there! Trunks! Haisto mun projektiin. Ondai nai. Super.
Hirveetä 50-50. No morjo. Mä alkaa muuten animessa. Onneksi se menee noittenkin läpi. Tätä on oikeesti OMQR miljoona kertaa siistiä katsoa sen, kun ihmiset pelaa se, ketkä osaa tehdä jotain. Tää menee tästä vielä. Tää vaan lämmitä taas. Tää on niin kuin tuo, okei. Nyt mä en puhuta, miksi mulla on tämä appi. Mä en ymmärrä. Se on kyllä aika teknisiä noin kaikki. On. Perus ja hitti ja kaikki nää tämmöstä. Ne on hittit, tai tuo perusvisio on tämä peli yksi vaikeimpia hahmoja pelata. Niin. En ole ihan varma, mutta... Jotakin semmoista mä muistin. Aika paljon kyllä kaikennäköistä säätämistä siihen, että... Onnistut käyttää sitä niinku tehokkaasti. Varsinkin tossa on tää mun mielestä aika hyvin balanssissa, että... Vaikka on tommonen superprojektiilispämmeri tossa sanoin, niin sä voit kuitenkin mennä niistä projektiilista aika vapaasti läpi, jos sä ajatat sua oikein. Jep, mutta mä voin myös potkia noita ympäri kenttää niin, ja... Niin, siitähän se satana soulfistaaminen alkaa. Soulfist. Pitää... But why? What? You can't escape from crushing fate. No, matter. Mistakes were made. Brunks to the rescue. Nopeampi tulla tuo. Mä en ole ihan 100% varma kumpaa suuntaan, mutta nyt torjuu. Miniko, thanks. I fucked up. Androids! Mutta käydä tekemässä muutamaa asetusta, kun meikäläisillä on vähän tätä input-lakia enemmän kuin sitä. Ja kyse ei ole netin läpi. Kaks premium delay, niin.
Se kaksi streamia ei oo vielä paha, mutta... Tätä on laittamassa tätä mun meikäläisen laatua vahvona, mutta ei mikään mitään. This is bad. Jesus. Jesus Christ, Kolmar. Oh no. Oh, sweet Jesus. Virus has no chill. God damn kitty cat. Ahtiaanko tota laittamaton asetilla, että se ei... Jonkin takia ne on nää Pleikka 4 ajatella, että hei syyttää mennä netin kautta, että se ei voi niinku langattomassa olla tämä striimaus toisin kuin Xboxin puolella PC:llä. Hä? Xboxissa on remote play, että sä voit PC:llä pelata Xboxin Xboxia. Niin tää mulla olisi samanlainen tuo Pleikka 4, mutta ne on laittanut, että syyttää kävellä netin kautta menemään, että se voi vaan pelkästään langattomassa olla. Vähän vaikea selittää. Pieni hetki. Niin kyllä mä suurin piirtein ymmärrän, mutta eikö se siis sen... Se riippuu ihan verratsa sillä local scanni-hommalla vaan sillä, että se on lisätty sillä koodilla. Dingeldon. Se ei oikein. Joo, Doominess. Vakio. Pelastu. Hyviä matcheja kuitenkin. Kyllä. Tää on hauska pelata, vaikka ei aina ole ihan täysin 100% kontrollissa olekaan. Kuinka tiiviis ympyrässä pystyy pyörimään? Mulla se näyttää, että sä vaan pysyt paikalla. Lame. Sä et näy piruotteja. Nämä streamis. I join at this ring. Läkki ilmaa ihan ton Totenksin poistosta. Tämä on. You're not welcome here, Totenks. No niin. Onko parempi? Oh, Jesus Christ. En mä siitä tiedä, onko tää nyt parempi, mutta... Ei se mitään, mullakin on yksi koku. Sulla on pahis koku, se ei oo oikein koku. Best koku. All the kokus assemble. Come on. Disgusting. Don't know what I'm at here. Get ready. Go. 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 Hyvin koiti haistaa sen. Itse asiassa on sen tapahtunut, että mä häviän sen takia, että mulla on
pelin omat lakit sitten, jos se striimauksen laki. Sun pitäis säätää sun striimaus-setupia paremmaksi. Oh god, sweet Jesus. Bullying. Fuck you! Oh. Ei sit. Kaikki mitä mä teen menee vituus. Kirjaimellisesti kaikki. Too smart. Menikö se ohi vielä? Ai ai ai! Saapa koppilla uudestaan näillä ukkilla. Ei oo tarpeeksi distraktiivis. Kinti okaista kisama koso. Ningen no tsumi no shoucho. Mikata oista. Tuu luultavasti aika lailla vaihtelemaan näitä haamoja tässä aika paljon, kun mä haluan nähdä sitä, mitä kaikkea nämä muut hahmot tekevät. En mä muista, että mä olin ostanut silloin, kun Jireni tuli, niin mä ostin tuon toisen season passin. Niin... Mä en ostanut. Sen jälkeen on tullut uusia hahmoja. Kaikki on kokuja. Kokuja tai sitten... Koku, tai ainakin koku family variaatioita ainakin, jos ei muuta. Niin. Se on... Joka on niinku vähän ohu... Pöliä, koska siellä on helvetin paljon hahmoja tätä Tamriin sarjaa. Niin ois. Kaikki on jotain koku fajoja. No koku faja sen vielä ymmärtää, mutta... Täällä oli ihan pommo. En saanut yhtään proffeja siitä, että mä haistan. Ei vittu, se oli väärään suuntaan, niin mä en saanut mun tagia. この程度か。この程度か。受けてみな。下がりやがれ。まだ気にやってきたらやばい。余裕だぜ。あとはこの俺に任せてくれ。一気に行くわ。終わりだ。まずっ。やったぜ。
Get money it. I'm getting bullied by a tiny monkey. ハイスポイント。 Ani toi toimi noin myöhään. Nice! Minä pelastin maailman ja kasvoin kaikki kasvoin. Kyllä. Kattekin datte seichou surunda. Ore mo kiyo muike irarenai na. Periaatteessa tarvitse kuin siirtämä Pleikka 4 tähän PC-virsiin, mutta se on se meikäläisen striimaus-setupin muuttaminen niin paremmaksi. Mm. Mm. Seuraava kertaa sitten. Rip everybody in the city. Tarvitsen selkeästi lisää androideja mun tiimiin. Team kommunistit argo. Niin pitäis olla kattoo tässä huomenna mä töihin vai ei? Get ready for battle! A battle of androids. Mun ei tarvi mennä huomenna töihin. Nice. Sick. Kummallakin puolella androideja vaan. Watashi no jama o suru nara anata demo yurusanai wa. Yete. Ikuzo. おいで。素早い。はい。そこで。よ、やってきな。アウト。いけ。
No, I'm gonna get eaten! God damn it. Nyt menee alaspäin suoraan. Pitäis tähdätä paremmin toi mun viimu. Fuck! Se ei oikein vakuuttunut se Android. Tuplasti vaan. Jesus Christ. Aika makea super. Oh my god, this is bad. Nyt loppu hyvä meni kolme. Gotta start murdering some fools. Ai oksa mitä tää Android teki mitä toi. Fuck, vähän myös! Ja se ei oo, tänä pelissä vaikka mä häviän, niin silti on hauskaa. Sit hirveen hiljaisuus tohon on now loading. Hiljaa mietitään mielessämme mitä tapahtuu. Molemmat on ihan supersuolaisia vaan, mut ei sano mitään. Kaikki meni hyvin, meni hyvin. Kiva! Crumble. Tu saatana. Seuraavan kerran mä näen sit livenä mun... Lähtee henki pöydällä. Meikä se mennä väärälle puolelle vahingossa. Don't do that. Now for my party trick, I will remove my stick from my stick. Oh no! Get ready for a Dragon Ball Rumble! Napa! Miksi tässä on Mr. Satania? Mä tiedän, ne ei ole vielä päässyt sinne asti, kun pitää lisätä kohuja. Ne ei oo siinä Xenoversessa asti vielä, että pitää ekas tunkea kaikki tommoset niinku... Tai Budokai Tenkaichissa. Niin, kaikki on auxiliary-hahmot eka ja... Näitten pitää kerätä kaikki kokut. All the kokus. No idea how this koku bro. Se on koku. Niin, mutta se ei... Nämä, vaikka nämä on kaikki kokuja, niin ei toimi samalla, miten koku toimii. Gam smash. Nice.
Vaan vänissäsin sinne. Ja. Tommonen snadi vaan. Snadi backhandi. Oh no, Captain Ginyu. We have the almost the Ginyu force in action. The fuck? Ai niin, tuo on tuo vitu. Hello, I'm the Gokus. Sit sä pöll, sit sä pöllit se! Vittu! Thank you for the... Äiti, Kalmar pölli mun hahmon. We can do this. Hey, we can do it. Sä niinku kutit itses tuolla supeen. Niin, niin, mä en muistanu, et se on toi. Varsinkin se, että kun ne vielä loppaa nuo healthipaarit keskenään. Pilasin kaiken itse itselleni. Ja niin siellä, I'm a genius! Oh no! Suuri piirtein. Lisää anime-refresseja. Videolla kyllä löytyy, mä voin laittaa se seuraava. Never again, that mistake. What? You are banished, Captain Ginyu. Banished to the bullshit realm. This should be a great fight. All the DLC dudes. Mhm. Tästä nähdään, minkälaisia nämä on. Are you ready? Go!
What the fuck? Piccolo please. Fuck! Nyt et tiennyt kyllä itekään kummin päin toi tulee vetää. Ei. Ota tolle kankkeri. Beatles be weird! Tuolla Markot videlet. Mä luulin, että mä menin tonne tuolta alta. Ah, niin paljon. Piccolo, your are only hope. Ue. Ow! I don't know. Fuck that hotel in particular. Ei me saada rahaa tästä hommasta. Oh jee, kaikki nää zenit. For different colors. Give me that zeni. That sweet, sweet zeni. Tavilla toinen erää näillä jäppillä. Kysyy vuokralainen täältä kelpaaksille zenit. En mä tiedä. En usko. Sitäkin tii. Voisin maksaa vuokrani jatkossa zeneillä. Onko tämä ok? Mikä on sen vaihtokurssi? No, no. No jos sä käytät 10 000, niin sä saat about 3 kultakolikkoa. Which is nice. The fuck was this?
Alright. Saman tien. Vähän liian kaukana. Miten se meni ohi? The Council of Mikas demands an explanation for this bullshit. Around the world we go. Kyllä. Dynaaminen paikanvaihto. Vähän liian aikaisin koitin hypätä siihen. No! Nice. Mä vaan saan tätä kättyä sitä vekessä tollekaan. Jesus, that reach of penises. Tiny. It is. Tiny character is tiny. Ei vaan päässyt tarpeeksi nopeasti karkuun. Mä koitin epätoivoisesti täkätä sitä ulos sieltä niin, mutta ei sen halunnut. Iku ihminen tuli ja potkasi tän nilkkaan. Jack! Ja se huusi. This is my only weakness. Superio, jos sä haluat semmonen aamulla herätä ja sä oot väsynyt ja sä pelitä, mitä sä haluat katsoa, kun sä syöt, niin siinä vaan se super. Mä en oikein digannut mistään niistä uusista. Ei sinänsä, mä dikkaisin Dragon Ballista muutakaan hirveästi. Siis yleisesti. Joo. Siis mä en koskaan niinku siis, se ei ollut, kun Dragon Ball ei koskaan ollut meikäläiselle mikään niinku silleen God tier anime missään mielessä. Tai manga. Manga on nyt enimmäkseen. Manga on lukenut niinku kaikki mitä löytyy, mutta... No ei se koskaan olekaan ollut mikään kaattieri, mutta siinä on ollut mä ihan viihdyttäviä ne tappelut on myös. Mä en oo amerikkalainen tai brasilialainen. Mun ei tarvi välittää Dragon Ballista. Ei niin. Sun pitää välittää Sailor Moon. Muistan enimmäkseen vaan, että jossain vaiheessa ne kaikki tarinat meni ihan 100% samaks koko ajan. Rocks fall, everyone dies. Kerätään kaikki 7 Dragon Ballia ja sitten kaikki on taas hengissä.
tottuu tekee jotakin typerää, joka aiheuttaa, kaikki menee huonommin. Jep. Chichie pelastaa tilanteen, koska sillä on teidän kasupapipapuka moodi. No niin, ton pystyy vetää siihen. I have a plan. Eipä se pystykään liian kaukana. On nurkassa kyllä. Kuuleri ei ole kuulempi kuin Frieza. Kuka niin on hourailut? Sen nimi on vaan Cooler. That's the joke. Get the fuck out of there! Tämä Jireni kyllä vaatii nyt hieman workshopia meille. Joo, se menee kans aika vaikeeks. Jos se meinaat oikeesti tehdä jotain fiksuu sen. Tässä tietää, että nämä kompot tarpeeksi liittämään voisin käyttää tota. Mutada! Eli aikille. Mutada! Fuck! Haistoin. Tiesin, että mä teen ton. Smells like bullshit. Se olisi ollut liian helppoa, kun sä menit vaan taaksepäin koko ajan. Obviously. Let's do the obvious thing. Tuudutan sut siihen niinku siis fiilikseen, että mä pakitan koko aika ja sit mä suddenly in your face. Suddenly in your a-hole. Surprise penetration. In a video game. Oh no. Muista se. Pitäis varmaan aktivoitu ottaa se mun hitboxi-projektin kanssa tossa noin. Ei, joo, tulee joo. Tääkin vaikuttaa vähän semmoselta taas kymmenpialta hitboxilta. Pikul. Seize your bullshit. Kyllä.
Se oli counter. Kyllä. Selkeesti. Thanks. Thanks for destroying my island, Kolmar. I will end your whole career. Tämä on Bardock. Hyvä Bardock. Also known as Goku Senior. What? I can't believe you've done this. Muistin, että tuossa on tommonen kivan kokeilla, että oliko se noin. Pystyy täkäämään. The Dragon Rushin aikana muistakin, jos painat täkinappulaa, niin sä voit täkätä sillä jengiä ulos. Happy birthday! Bardocki menee roski. Meni läpi. Well, that's bullshit. No! Mein Leben! Minkä takia mulla nämä on japanin kielellä on se, että jos mä kuuntelen enkkukielellä, mulla vaan tulee mieleen Team Four Star. Suurin piirtein. Japanin kielestä paljon paremmat. On. Vegeta SSG SSSSSSS been unlocked. What? Mä sain Vegeta SSG SSSSSS. Skits. Mulla on SS1 Vegeta. Oliko se vaan avatarisi? It's a mystery. Taisi mun pitää poistua tätä lobbysta. Tulla takaisin, että se menee sormasta. No kokeillaan sormalla. Ei se valta, ei heikompi meen läpi. Voimakkaampi hyökkäys ei meen läpi. Voimakkaammasta vaan, että se on vähän semmonen niinku kiniskisi paperit systeemi joitakin noiden liikkeiden kanssa niinku. Ja sitten riippuu henkilöistä jo. Niin, toi ihme hakeutuva
hakeutuva homma ja sitten on toi heittohomma. Apa-tapa-pa-pa-tai! You can't escape. On crossing the fate. Sille Alex Mills. You're not my dad. Homma, että molemmat keskittyy ihan hiljasti. Not like this. Not like this. Mä tulen koko maskin conditionin suut tohon, että mä teen aina eteenpäin, että lopaks mehän. Can you step into my fat cup? Selkeästi. That was some damn shit. Yep. By me. Oli se kummallakin. Sorcery on kuoriutunut. Wow, Jukka on pinne. Destinyä pelailu. Mistä vaan se latautuu mukaan nopeasti vessa? No, otan tässä itselle ukkeleita, toisia. Minkäslaista oli Oulussa?
待たせた。I'm back. Just in time. Mm-hmm. Mä otin 15 sekuntia, että mä painan. Nice. Nice memes, Golomar. Just koitin täkätä ulos sieltä. Kervasana tempt. Tein sen tähän osalla. Tuo oli missin tosi. Joo, kannattais ehkä tähdätä vähän paremmin toi. Kaks kertaa ihan niinku millin päästä ja sit suoraan sinne ylös. Se oli hieno. Kyllä. Missin putti meikäläisenä. Kaksi kertaa. Ensimmäinen oli semmoinen, että mä yritin saada sulta, että sä hyppäät, kun se on kamehan meidän haa, mutta... Yeah. Mutta tuo toinen kerta oli suoraan äkkiä. Lies and bullshit. Why would I ever do this? I can't believe you think I would have done this.
annetaan vähän järjestystä. Saa uusia introja. Kotikaa voi jotain hienoa stamppiisiä. Siinä on mun SSGSSS. Vegeto. No niin. Hyvä, että se on näissä online-matseissakin, ettei tarvitsisi tässä tämän tarinaa mennä läpi. Onhan tässä tarinaa. On. Tämä on tappelupeli, joka on tullut 2010-luvulla. Ja yksi hahmo on ainakin tarinan takana piilossa. Kyllä. Vegeta, miksi sulla on niin lyhyt riitsi? Koska se on pieni mies. Krillin, please. Get the fuck out of there! Didn't I fucking kill you already once? Aika rohkea. Eikä ollut. Suoraan millin päästä Dragon Rushilla. Siinähän pyörti. Tuli tommonen, että on... Tällä saa yrittää saa selville, mitä nää tehtiin eikä. Nani! Tuo on tyylikkäämpi, jos tuossa on riittänyt tappaa toi heti. Ois. Että olisit tehnyt se suicide, niin kyllä. Seuraava uudestaan näillä jättäisiin. Se on, mulla on aina tämä eka matsi jo enemmän tätä, että mä oon haistellut, että mitä näillä on nämä liikkeet. Niin. Pitää musta katsoa ne introt, viimeksi kivottiin. Niin skipatti, me otin liian hype. Kyllä. Hurry up, hurry up. Ja
Hyvinkin huomasi kans eilen, että siinä Destiny 2 raidissa joutui vähän keskittymään. Mulla oli vielä joku 3-400 kaljasta jäljellä, kun striimi loppui. Ei hirveesti kerkinyt hörppiä siinä välissä. Ja nyt pieni Safkan kanssa sen sitten. It's fine. Watashini hamukatta koto o koukai sasete agemasu yo, Vegeta-san. Pahis nauru. Ore-sama wa Kakarotto no you ni amaku wa naito. Siis tää on kyllä ihan sika hyvän näköinen. Siistiä, että niillä on nuo kustomeita näihin, riippuu ketkä vastasoja. Plus tää on ihan super siistin näköinen peli. Looks so good. Sono choshi! Ai tuo menee projektiileen läpi. Joo. Tai se menee noin perusprojektiileen. Toivottavasti tulee äkkiä sen läpi. Tota ne ei ottanut selvetä kumpi sinulle osumaan. Mikä? Tota ei ottanut selvetä kumpi oli osumassa. Joo, ei siinä aina oo. It's not entirely clear. Grillini, universumin on voimakkaan ihminen. Kyllä. Ei auta, kun on androidia vastassa. Varmaan se loppupuolen versio kyllä ehkä onnistuisi. Get disappeared, human! Se tulee takaisin Dragon Ballon. Back! Ai se on Olivia. Jop. Muistin väärin. Yllätys. No, onneks on vielä. Astu-ruum. Ei sit sen enempää helppii mennyt tohon operaatioon.
Hyvä matsi kuten. Indeed. No, se oli mun cannon fodderi. Suurin piirtein. Hoiti asiansa. Varsinkin Gotenks siellä. Antoi oman kortensa kekoon kyllä tossa matsissa. Sanotaan jotain ihan randomia, millä mä oon pelannut. Ollenkaan. Tämä on. Usko. Team Hunam hyvä. Yamcha on helvetin varon. Tää muistaakseni on aika paljon evos. Niin, mutta se varmaan tarkoittaa sitä, että sillä pitää sitä myös pelata. Se on niinku Wolverine. Which I can't. Collusion. Ja, mutta se oli mun mielestä ihan ok, sillä kun mä sen vähän mitä mä pelasin tässä sulla. Se on kyllä ihan ok. So mad.決まったと思ったんだけどな。 Are you ready? Fight it out! どうだ!離さないぞ! Humans too powerful. Korjaan sanan. Entä overkillia ehkä heikko? Jesus! Mun virtua-fighterista näin tulee esiin.
痛くなければ避ける。問題ない。終わりだ。デスフェルス。いつだ。はい、次。問題ない。ハイキューキック。シー。スパフェット。タップ。ノー。ドロップ。スコーン。ストップダッツ。よくもいじめたな。Mä yritin tehdä itse tuomista, mutta... Se oli just sopivan korkealla siinä, että se meni niinku yli siitä meikäläisen lyönnistä. Mm. God damn you. You help boo, but boo still hate you. Oo. Ymmärrän. Makes sense to me. Makes boo to me. Se tarinamoodi on kyllä vähän ne huono, kun se on semmonen summary. No cardboard meininki. On se parempi kuin Injustice 2. Mä aloin taistelen tossa. Minun mielestäni kyllä. Jos se yhdessä pitäisi mennä läpi, niin silloin se olisi hyvä, mutta kun se pitää kolmesta... Niin, se on vähän suunniteltu vähän tyhmästi, joo. Se on kyllä totta. Hyviksillä, pahiksillä ja sitten androideilla. Niin. Tälleen niinku siis tappelupeli single player story modeena, niin mä rankkäisin sinne niinku Mortal Kombatien alapuolelle, mutta Injustice 2 alapuolelle kyllä. Joo. It's fine. Na, Goku. Super Saiyajin wa yamete kurenai kana? En voi luvata mitään. Tuli tommonen You are screwed ilme. Honest, you can't beat me. It's all or nothing. Check. Lucky one. Jesus! Tossakin.
Haistoin. わかりやいた。 Mistake. Indeed. Yeah. Yeah, dead. Ei mennyt Team Humanilla kovin hyvin. Eikä tullut täys Team Humanks silloin koko kanssa. No niin, no joo. Koko ei lasketa. Ei. Team Humanity. Team Weird People. Piippu papu. Tällä jotakin, jolla mä voisin vielä pelata. Tää on tuo. Ainakin tarpeeksi härän kombinaatio tuohon noin. Tämä rasti mun tiimi, saatana! Get back. Tää kokeillaan. Jivu. Veikkaan, että mä en saa tulla Veeruksella kyllä yhtään mitään aikaa. Tiin. Ore wa targetto wo nogashita koto wa nai. さて、君たちがコマじゃないってことを証明してみなさい。 Get ready。止まれ。僕のサーブだよ。どうかな。 ダメだね。見えているぞ。カウンター。え、そう。え、そう。これはどういうこと。見えたもんだよ。早く行きましょう。やられるよ。どうした？こうだね。見せてみろ。これ。いや。 Jesus! マグルだ。見せてみろ。やるぞ。 Well done. Counter!
どうした状態か、ついでみせる。まさか来い。さてこれはまだまだ行くよ。これはどうするの。早く行きつけよ。やらないよ。頑張ってるんだ。さあ行くよ。大したもんだよ。Perse! Sä teet kitikät. What? Olis tullut joku haittapaska moodi, että toi menee blogistakin läpi. Mä enkä varmaan aina torjuu kyllä missä. What? Kolmar cheattaa. Mä en selkeästi blogista läpi. Niin sillä hitillä. Sillä on tuo tämmönen counteri ja sitten sillä on stanseja. Ja jos sä oot niissä, niin sä et voi blokata. Ah. Well, that explains it. Fuck. Now you know. Jumaisesti. God damn it. Mitä seuraavaksi pelataan? Mitäs meillä olisi? Vaikka mitä? Leikka nelosilla on kyllä Garou. Se on kyllä Xbox Onillakin. Mä en tiedä, onks mulla taitaa olla Xboxilla. Ja sit mulla taitaa olla leikkapuolelta olla Vitalla. Se ei tuu ehkä auttamaan tähän asiaan. No ei. Mä näkisin on. Laittaa kamera ton webcamin vaan silleen. Tuijottaa ylös alasin sitä Vitaasta. Mä pelaan tossa silleen niinku handheldinä ja laittaa sen captureen. Yes. Mulla vaan ei oo vitaa. It coming black. Fuck. Muuten toimis. Tää laittaa Mapelle viesti, että se lähettää sulle jonkun sen miljoonista vituista. Tai mun pitääkö oo varastamaan tuo... Tuo... Nullinen... Vitaa, se PS Vitaa TV-hässäkin. Kyllä vissi on semmonen. Ja jos niin se varastaa on, siitä. Niin joo, on mullakin Vita TV. Haluut sä sen? Voi mä... Koska en mä tee sille yhtään mitään. Mulla on kyllä jotakin Vita-pelejä, jota mä haluaisin pelata, mutta mulla ei ole Vitaa. Kiitos ja plussa. Laittaa sen vaikka tulemaan sun.調子に乗るな。
Jesus! Trunks hoitaa. Päästä. Hääkö, tuossa taitaa olla jotain vikaa tuossa meikäläisen neljössä. No. Nappulassa ihan kirjaimellisesti. Mä varmaan avata tikkuja ja kattoo vähän. Mä en ole muuten tsekattu, että onko Dead or Alive 6 tullut jo se ruumit. Mikä? Nämä, se, että voi tehdä custom ruumi, että voi, ei tarvi vaan etsiä toista sokeasti. Niin, joo, siinä vissiin. On siinä vissiin tullut. Mitä vois? En mä halua Dead or Alive 6 pelata nyt. Alright, no ei sitä vielä sitten. Eihän pitää tässä Discordina verrata, että mitä meillä on missäkin. Kyllä se jossain vaiheessa kyllä, mutta niinku siis... Ei suoraan Dragon Ballista. We go down the tank mines. Dead or Alive on liian brutaali. Eikö käy suoraan semmonen tankista tankki? Bruno Mars. Mulla on hirveen nälkä. Mä ensin voisin ottaa sen main chicken bean. Forte Bruno Marsin. Otan team... hiaspoja. Vastaisuus teräskäsi olisi muuten hyvä joo, mutta... ei oikein online multiplayeri. Tannu voittaa enemmän kuin sinä. Tannuta mitalleen. Hirveet leät mitalleja tullut tässä kyllä. Toto on jäästimäinen. Puhu oottiin! Mitä sä oot niin iso? Oli aikamoista bullyingia. Oli. Kyllä mä sanon, että nää pitää unomasta näin jälkeen. Lähinnä tämä... Aina. Stop it! Never! Mä arvasin, heti kun sä seisoit vähän aikaa siinä, niin mä oon silleen, oh god! Mä hävinän, että mä en pahen. Mä sain tehtyä. Juus, sanoma. Yeah!
Ah, tuolla on ylimmäkärä. Sä oot kolmar huono ihminen. No vähin. Aiheta anguurun kevään näin. Okei, näin. Se on hieno destructive finish. Planeetta räjähtänyt. Ei me tarvita unomassa, kun mä sain tehtyä tormeja. se oli kyllä, mä en tiedä voidaanko me enää niinku siis pistää paremmaksi tosta noin. Ei. Siin tuli self-destruction ja planeetan räjähtäminen. Fun times was had by all kirjaimellisesti. Vai Mika versus Capcom. Niin, en mä tota katsoi sitä tiedä, mutta meillä oli ainakin hauskaa. Kyllä. Se on tärkeintä. Me ollaan tärkeimpiä. Kyllä. Indeed. Mutta me keksitään, mitä me striimataan seuraavaksi. Palaamme astialle. Jep. Goodbye! Se oli semmonen.